Tämän ja audion aiheena on viisi fokusaluetta, miten suojata omaa asuntosijoitustoimintaa mahdollisesti pitkittyvää kustannusten nousua vastaan. Ostan asuntoja ja audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajille ja vuokranantajille askarruttaviin kysymyksiin. Isäntänä Hali Hulu. Ostana sun toja podcastin tilastoista on mukava huomata, että tässä vaiheessa helmikuuta, vaikka helmikuussa kuuntelupäiviä onkin 28 eikä 31 niin kuin tammikuussa, niin vielä näyttää siltä, että jopa tammikuun kuuntelumäärät voisi helmikuussa ylittyä. Katsotaan miten käy. Selvästi näyttäisi olevan niitä samanlaisia positiivisia merkkejä, joita Erilaisten asiantuntijoiden toimista pohditaan, että joko epävarmuuden pohjat on saavutettu. näyttää siltä, että asuntosijoittajat ja vuokranantajat pikkusen enemmän kuukaudesta toiseen on taas innostuneempia kuluttamaan asuntosijoittamiseen liittyvää sisältöä. Mahtava juttu, kiitos kaikille siitä. No niin, tämän päivän aiheeseen, kun on kuukaudesta toiseen lukenut uutisia siitä, kuinka se inflaation huippu on käsillä, niin joutuu välillä miettimään sitä, että onkohan se hetki nyt sitten oikeasti jo lähellä vai jatkuuko se uutisointi vaan kuukaudesta toiseen, niin kuin se silloin inflaation ollessa tilapäinen, niin jatkuu kuukaudesta toiseen. Ei se sitten ollutkaan ihan niin tilapäistä. Jos ottaa hieman etäisyyttä ja peruuttaa kuukausia taaksepäin, niin suuri asiantuntijoiden joukko varotteli, että inflaation tilapäisyyden kannalta oleellista on se, ettei se vaan leviä palkkainflaatioksi. Palkat ei saisi millään nousta, kun ne tuppaa sitten sillä tavalla olemaan, että ne ei jousta alaspäin, vaikka sitä joustoa sitten ehkä tarvittaiskin, jos se talouskasvu ei olekaan niin ripeätä ja ilosta, kun ajatellaan. Ja kun siitä ottaa vähän vielä lisää kuukauts, kuukausia taaksepäin, niin jokainen itseään halveksiva politiikko oli vuorotellen kertomassa, kuinka inflaatio johtui siitä Putinin hyökkäyksestä. Ja vuosi on nyt siitä inflaation aiheuttanaista Putinin hyökkäyksestä kulunut, ja palkankortoshopuja on saavutettu siellä täällä voisiko sitä nyt enää olla ihan varma, että se EKP 2 prosentin inflaatiotavoite on ihan kohta saavutettu. Ken tietää. Eli parempi välillä pohtia sellaistakin vaihtoehtoa, että sellaisia huikeita tuottavuusinvestointeja ei ole tulossa ja politiikot jatkaa – sitä aika vastuutonta julkisen talouden tuhoamismatkaansa toisten rahaa on mentaliteetillä seuraavatkin vuodet. Meistä asuntosijoittajista valtaosa mun käsityksen mukaan on vastuullisesti lyhentänyt lainojaan lyhennysohjelmien mukaisesti kuukaudesta toiseen – Eli tällainen asiantuntijoita kovasti huolestuttava asuntosijoittajien vel velkaantuneisuus pienenee siis joka kuukausi kuukaudesta toiseen, riippumatta siitä kuinka paljon ne asiantuntijat lisää huolestuu ja muistuttelee, että tästä velkaantumisen lisääntymisestä, ei kun sen pienentymisestä lainojen lyhentyessä on varoitettu jo vuosikausia sitten. Monella on salkussa uudisasuntojakin, joiden taloyhtiölainat jo lyhenee. Sielläkin velkaantuminen pienenee. Oman pääoman osuus on kasvanut. Nimellisten markkinahintojen kääntyessä aikanaan taas nousuun jälleen rahoitus ja lainojen uudelleen järjestely todennäköisesti palautuu taas vähän korkeammalle tasolle. Mutta näitä odotellessa Pitää edelleen valmistautua puolustamaan näitä kuukausittaisia kassavirtojaan. Ennen kuin lähdetään näihin puolustushommiin, niin kiitoksena taas pitkäaikaiselle tukijalle, asuntopehtorille, joka tarjoaa asiakkailleen vuokravälitystä, vuokra-asuntojen hallinnointia ja asuntomyyntiä sekä isännöintiä ympäri Suomen. Huolenpitopalvelulla ulkoistat vuokrasuhteen hoidon asuntopehtorille, joka takaa vuokrat koko vuokrasuhteen ajan ja hoitaa asuntoon liittyvät käytännön asiat. Vuokravälityksen asuntopehtori hoitaa edullisesti 12 kuukauden vuokratakuulla. Asuntopehtori isännöinti tarjoaa nykyaikaista ja tehokasta isännöintiä, jolla pystytään nostamaan taloyhtiöiden arvoa. Lisätietoa asuntopehtori.fi. Moni varmaan huomasi jo tiedotteen, että pääpehtori siirtyy hallituksen puheenjohtajaksi ja on palkannut asuntopehtorille toimitusjohtajan. Onnea uuteen duuniin uudelle toimitusjohtajalle. Lupasin otsikon mukaisesti viisi fokusaluetta. Ensimmäinen niistä tyhjien kuukausien välttäminen. Sellaisia asioita, tähän tyhjien kuukausien välttämiseen mun työkalupakissa kuuluu, kun ole hyvä vuokranantaja. Tarjoa hyviä vuokrakoteja. Pistä markkinointiprosessi, eli annetaan vuokralle ilmoitus, ilmoitteluprosessi kuntoon viimeisen päälle siltä varalta, että se vuokralainen vaihtuu. Ja sitten neljäntenä kohtana, on joustava fiksusti. Eli hölmö ei tarvi olla, ei tarvitse ajatella, että jos mä tiputan vuokrapyyntöä 100 euroa, niin kuinka monta tuhatta uutta vuokralaista sen takia muuttoliikkeen käynnistäen siirtyy mun toimintapaikkakunnalle ja sitten on taas hienoa vuokrata asuntoja. Eli se yksittäisen vuokranantajan keino kasvattaa sitä vuokra-asuntojen kysyntää sitä omaa vuokrapyyntiä reilusti laskemalla ei kyllä johda minkäänlaiseen muuttoliikkeeseen kannattaa mieluummin miettiä kaikki nämä muut keinot kuin sitä vuokran alentamista. Niin kuin tuossa alustuksessakin jo totesin, niin moni näyttää uskovan siihen, että tämä epävarmuuden huippu on jo takanapäin juuri tänään näin, että euroalueen tai Euroopan EUn ostopäällikköindeksit näytti pitkästä aikaa positiivista suuntaa ylöspäin mennään itse yritän katsoa dataa, enkä pistä paljon painoarvoa erilaisille uskomuskyselyille, mutta tämä nostopäällikköindeksi on sellainen, että syystä tai toisesta ostopäälliköt näkee, että nyt on positiivisempaa meininkiä työpöydällä kuin mitä aikaisempina kuukausina on ollut. Se on hyvää ennakoivaa dataa, jos näin on. Olisiko Kiinan avautumisella jonkinmoista vaikutusta? Toinen fokusalue remontoi kustannustehokkaasti. Mä tein aikoinaan päätöksen, että jokaisen remontin yhteydessä niin mä poistan sieltä asunnosta vanhat tapetit ja tasotan ne seinät ja maalaan ne. Vaikka se kertatyönä onkin vähän kalliimpaa kuin sen uuden tapetin vetäminen, niin tein ne aikoinaan tällaisen päätöksen, että se on sitten kerran tehty ja sen jälkeen niitä seiniä on helppo pyyhkiä ja tarvittaessa paikata ja vetää uusi kerros johonkin seinän palaseen. Nyt mulla on kolme vakiosävyä, joita vedetään seiniin remontista toiseen. Niillä paikkakunnilla, joissa enemmän remontoitavia asuntoja on, niin remonttikaverilla on vajaat purkit varastossa ja sieltä lähdetään samoilla maaleilla liikkeelle aina kun tulee tarve ja mahdollisuus seiniä maalata. Lattian osalta en ole saanut tätä samaa toistettua, kun jostain syystä ne mallistot vaihtuu ihan hirveästi ja hyväksikin todetut vaihtoehdot onkin sitten vuoden päästä jo loppu. En kuitenkaan jätä koskaan sitä lattiaa uusimatta, jos siellä on asunnossa muovimatto, kun sieltä vuokralainen pois muuttuu kylppäriin laitan myös päänsäätöisesti samoja laattoja, joita edelleenkin niitä onneksi on varastossa. Muutamissa uudisasunnoissa on rakennuttajan toimesta perusparketit ja melkein jokaisessa muuttotarkastuksessa näissä parketeissa on jo erilaisia jälkiä. En itse asentaisi parkettia vuokra remontin yhteydessä. Kuka tahansa voi olla vuokranantaja, kuka tahansa voi asua vuokralla. Asuntosijoittajan tai sellaiseksi aikovan mielessä liikkuu monia kysymyksiä. Miten tunnistaa hyvä sijoituskoode, miten onnistua vuokralaisvalinnassa, mitä vuokrasopimukseen tulee kirjata, mistä apua ongelmatilanteisiin. Tietoa tarjoaa Suomen vuokranantajat, hyvien vuokranantajien yhteisö, jonka jäsenenä vuokranantaminen on palkitsevampaa, turvallisempaa ja helpompaa. Liity joukkoon vuokranantajat.fi. Vuokranantajien tammikuussa jäsenmäärä kasvo aika huikeasti. Eli sieltäkin voisi päätellä, että tällainen asuntosijoittamisen aihealueen kiinnostuneiden joukko ei suinkaan ole pienenemässä. Kolmas fokusalue, verosuunnittelu. Mä tein aikoinaan myös suunnitelman, jossa mä päätin remontoida asuntoja aina mahdollisuuden tullen saadakseni ne kulut verovähennyksiin ja näin lykättyä sitä verotusta tulevaisuuteen. Saamaan päätöksen tein taloyhtiöremonttien osalta ja vielä sellaisen, että aina jos mahdollista, niin maksan sen remontin kerralla lykätäkseni silläkin tavalla sitä verotusta tulevaisuuteen. Eli se mikäli se kertasuoritus pystytään taloyhtiön kirjanpidossa tulouttamaan ja mulla varoja sellaiseen maksuun on, sen kerralla pois maksan. Nyt sitten kun yhä useampi asunto alkaa olla remontoituna, niin mulla suunnitelmassa oli myöskin näiden uudisasuntojen lisääminen sinne mun salkkuun, niin, että kun remontoitavia asuntoja ei ole, niin uudisasuntojen verosuunnitteluhyödyt astuu kuvaan. Tällä hetkellä ne toteuttaa yhtä mun verosuunnittelukeinoa. Jos tällä hetkellä korkojen ja hoitovastikkeiden nousun myötä se koronnut oma tuottovaatimus ei mahdollista kauppoja nykyisillä hintatasoilla, kannattaa muistaa, että se remontti on aina sellainen vaihtoehtoinen hyvä sijoitus. Neljäs fokusalue, lainojen uudelleenjärjestely mahdollisuuden selvittäminen. Eli nyt puhutaan uudelleenjärjestelystä, ei jälleen rahoituksesta. Jos lainat on korkosuojattuja, niin kuin mulla, niin nyt on aika nautiskella edelleen siitä suojasta, eikä niitä lainoja kannata järjestellä uudelleen, jos samalla menee ne suojaukset sieltä pois. Jos taas Lainat on muuttuva korkosia ja niitä on jonkin aikaa jo lyhennetty, niin pankissa voi käydä juttelemassa, voiko näitä lainoja järjestellä uudelleen, eli yhdistelemällä, muuttamalla niitä maksuajaltaan täysmittaiseksi uudeksi lainaksi ja sillä tavalla saada sitä kuukausittaista kassavirtaa parannettua. Jälleenrahoitus ei tietenkään ole poissuljettu keino, mikäli vapaata vakuusarvoa on ja uusi tuottovaatimukset täyttävä asuntosijoituskohde on löytynyt. Ja viidentenä, investoi arjen tekemisen parannuksiin. Jos juuri nyt niiden kohteiden hankinta-akselilla ja rahoitusneuvotteluissa ei ole täyshöyry päällä, niin laita kuntoon kaikkia niitä tekemättömiä vähäpäätöse vähäpätöisemmiltä tuntuneita asioita. Opiskele asuntosijoittamista, lue nyt ne lukematta jääneet tekstit, kuuntele ne kuuntelematta jääneet podcastit, lue, opiskele, opiskelematta jääneitä kirjoja, kehitä hyvän vuokranantajuuden taitoja, verkostoidu, nyt on aikaa kehittää niitä verkostoja, päivitä vuokrasopimuspohjat, Osallistu sinne taloyhtiön hallintoon, ehkä me hallitukseen mukaan. Tee veroilmoitus vihdoinkin todella huolella ja opiskele ne verottajan ohjeet, eli luet ne ihan itse sillä tavalla, että tulee ainakin selväksi, että ne ohjeet on olemassa ja mistä ne jatkossa löytyy, jos tulee kysymyksiä. Tässä viisi keinoa näihin fokusoitumalla pystyy varmistamaan mahdollisimman hyvin sen, että kuukausittain tulee sitä tulopuolta mahdollisimman optimaalisesti, jotta sitä on riittävästi näiden mahdollisesti korkeina pysyvien korkomenojen ja hoitovastikkeiden remonttikustannusten kattamiseen. Viikon päästä taas jatketaan. Moro!